business. Let's go. We got that Coca-Cola bottle. Shake, shake, shake. Morjesta. Meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa Kynsihuolto 2.0 videon pariin. Joo, taas on aika leikata kynnet. Että joo. Joo. Aika leikata kynnet. Kun kävi tässä suikkussa. Vaikka mun pitäisi käydä keskiviikkona ja se perjantaisi, mutta lisätön. Mä leikkasin pienen haavan tuohon. No. Mä häiritsee toi haava tossa. Ja minä en osaa leikata vasemmalla kädellä, koska meikäläinen on oikea kätinen tyyppi. Joo. Minne se lensi, mä tiiin. No. Toi on niin hankala toi pikkuvarmasta. Joo.
Noin, nyt tuli varpa kynnet leikattua ja niin pois päin. Mutta joo. Eiköhän nähminen jo ole, mutta se on moikka moi.